Katujengejä koskeva oikeudenkäynti jatkui tällä viikolla Helsingin käräjäoikeudessa. Someräppärinä tunnetulle Milan Jaffille ja toiselle Kavalliinina tunnetulle räppärille luettiin syytteet törkeästä ryöstöstä ja törkeästä vapauden riistosta. Ryöstötilanne tallentui kuuntelulaitteisiin, jotka poliisi oli asentanut epäiltyjen autoon. Tilanteessa uhria uhattiin aseella ja veitsellä. Tällainen auton tilakuuntelu ei ole täysin poikkeuksellista ja muutamissa aiemmissakin vakavissa rikosjutuissa poliisi on saanut tilakuuntelulla kovaa näyttöä epäiltyjä vastaan. Istu rauhassa! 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 Istu rauhassa!